3 kuukautta sitten Arska PR 97 suoritti johtoliigan voittaen länssin 6 Pokemonilla. Ja nyt hän on varustautunut uuden tiimin kanssa. Uusi layoutti ja uusi osa Sacred Goldista. Tervetuloa Arskasakki pitkästä aikaa Pokemon Sacred Gold Arsloken pariin. Ja meitä tähdittää uusi layoutti ja uusi tiimi, tietenkin. Joten näytetäänpäs tiimi nyt teille katsojille vielä täältä. Boosti meidän Flareoni, Katazumuri, Bashful, Naturen omaava Gastrodoni. Sitä spoilasin jo yhdessä White 2 -episodissa, että spoileri. Sitä minä tässä huutelin, että tämä tuli tiimiin. Täällä oli Relaxed. Sitten on meidän Iiro. Sitten Iiro tuttu tuolta Emeraldista. Sassy Nature napattiin sieltä ennen sitä Victor Roadin oleva Rote. Sitten on Virtapiiri, Mangezone, Timid. Ja tälle annetaan Joyscarfi. Sitten on Sir Neito, koska se on mies. Ja sen nimi japanikille nimi on Sir Knight. Japaniksi se on Sir Knight. Et nyt annetaan esimerkiksi Sir Neito. Oho. Ja sitten on Ryuchiki, jolla on Naivi Nature. Me otimme tämän Ryushikin tuolta Dragonsdenistä, ja näillä on iskut. Ryuchiki, Dragon Rush Fly, Extreme Speed, Dragon Dance. Sir Neito, Psychic, Shadow Ball, Magical Leaf ja Calm Mind. Virtapiiri, Lock On, Sap Cannon, Mirror Shot ja Discharge. Iiro, Gigadrine, Bounce, U-Turn, Aromat, Herapy. Katasumuri, Surf, Mud Bomb, Waterfall, Recover. Ja Boosti, Flare Blitz, Strength, Superpower ja Quick Attack. Guts. Täytyy saada Toxicorp tästä pelistä. Ja meillä on syy, miksi olemme tulleet tänne. Ja se syy on se, että meidän pitää lähteä Kantoon. Tätä tulee professori Tamminen. Mutta päivää. Olet sinä mestari Arske. 3 kuukautta sitten sinä. Olet Lock-kapsula. Mikäs tämä on, vehje oli? Okei, mun pitää varmaan viedä tää jonnekin. Joku saa selittää mulle, mitä toi tarkoittaa toi. Koska mä en ole spoilantunut mistään. Ai, mulla on lippu. Pitääkö mun lähteä Goldenrodiin? Okei, mun pitää lähteä sinne siis. Mä en saa lähteä laivalle. Ryuchiki. Onpas tämä nyt hankala, hetki pieni. Hyvä Dragonite, me lähdemme nyt Goldenrodiin. Huhhuh, Arskasakki, sitä on pitkä aika kun viimeksi pelasin tätä peliä. Laitas kengät jalkaan, niin lähtee ilman tätä. Ettei tarvi painaa tätä kolmosnappia täällä pohjalla. Muistaakseni oli tämä, ei kun tuo talo tässä. Tämä rakennus sinne sisälle ja no, annat palkinnon, jos mä näytän sulle Sinnohin starterin evoluution. Jaa, pitäisikö mun tuoda mulle tämä sitten tämä... Hetki pieni, mä koitan selvittää, että mitä pitää tehdä. Väärä talo. No voihan minä tälläkin käydä.
No ei hälä anna sen pyörtyä, ehkä sit se tykkäis susta enemmän, jos et se antais sen pyörtyä. Haetaas meidän Sinnohi starteri Lulush tuolta boksilta, jos se on avain siihen, että päästään täältä. Muuten me joudun katsomaan sitten apua, johon tarvitaan taas. Tän täytyy taas pätkästä. Laitas Katasumuri hetkeksi tonne kuolleiden boksiin, vaikka ei se oo kiva ja megapikselit valtaavat näytön. Meidän pitää karata. Mennään boosti. Mitä muuten tykkäätte layoutissa? Siinä on katsojakysymys mukana ja siellä on myös death counteri, mutta se vaihtuu sitten vaan sen mukaan, kun minä kuvaa muokkaan. Ah, se pitää olla... Okei, kaksi slottia tyhjää. Nyt minä skippaan. Hetki pieni. Jotta on selvää, että mihin pitää mennä. Vittu, mä oon tyhmä, mä unohdin lipun! Ei! Nyt on se suoraan! Vitsi, mä oon tyhmä. Oikeesti. Anteeksi, arskasakki. Niin. Mä sain Synthialta... tuon... Minkäs minä nyt sainkaan sitten? Minä sain tuon... Minä sain tämän... loput Sinnohi starterit, eli Turtwiki ja Chimchari. Minä nimeän ne sitten, kun ne... No niin, nyt se tarkkuus. Lakisesta ruudusta. Oli palkittava. Täällä Olivan Cityssä lähdetään saman tien kantoregioniin ja laivalle. Milloin minä viimeksi olin oikeassa elämässä laivalla? Osit nyt ainakin 5 vuotta, kun mä viimeksi laivalla kävin. 4-5 vuotta, kun laivalla viimeksi kävi, eli ei ole tullut käytyä vuosiin. Mutta olen ulkomailla käynyt 2013-2014. Saksassa ja Englannissa olen käynyt. Mulle soitetaan. Arska on parannut, hei, mun tytär on poissa. Voitko auttaa mua? En voi, en pysty, ei voi millään, ei oo rahaa. Voisitko vipata pienen vitosen, voi? Minä menin jo sekaisin. En osaa laulaa yhtään, olette varmaan jo huomanneetkin, se ei oo. Mennään boosti nukkumaan. Ei. Me tultiin tänne kuvaamaan uusinta Sacred Call-jaksoa ja laitetaan juoksukengät pois päältä. Laitetaan sen takaisin, koska näyttää siltä, että tälle ei oikein kohjaimesta lähtee. Tehot pois. Ja täällä nukuta! Täällä nukuta! Mitä? Totta kai. Joo, tietenkin joo. En tule ylös. Teet on vii tuolla. Miksi sä pelaa sillä? Me mennään hiukan. Tässä mun hytti. Oh jee. Yeah. Tossa mun boksi, jos joku delaa. Karkit on vähissä. Mun pitää laittaa niitä lisää, kun tiimiläisiä kuolee. Joskin en sitä halua. Sacred Callista pitkästä aikaan ottelua. Minä menen kantoon pistämään kuule oikein tulisoon pystyyn. Toivottavasti polta suutasi lyle. Typhlosion. Thunder Punch. No ei olisi kyllä kannattanut käyttää tätä meidän Flare Blitzia. Oho. Paljon se tekee boostin. Flare Blitzi tekee liikaa penalttia. Ai meillä oli katsi.
Mie unohdin. Ja Guts boostattu Quick Attack auttaa. Gutsista on hyötyä, Arskasakki. Käyttäkää Gutsi Pokemoneja. Se on tosi hyvä. Tämä liekki on... Mut itse on Tiny Flame! No, mulla ei ollut vesityyppiä kärjessä, niin ole iloinen siitä. Otas Katatsumuri kärkeen. Otas Benet Nokoset. Aha. A comfy bed, time to sleep. No niin, me olemme jo olleet kauan Sacred-koista poissa. Nytten senkin vuoro on aika tulla läpipelatuksi tämän kesän aikana. Katsotaas mihin päästään. Tänne me käytiin jo täällä, eli täältä pois. Tänne näin. Täällä on lisää. Jonkun pariskunnan sängyt on tullut pieni riita yön aikaa, nyt on pistetty sängyt sitten noin päätöihin. Täällä on ilkeitä lapsia. Täällä on Pokefan Colin. Sillä on Daily Bird. Käytetään Surfe, sillä on Earthslash, okei. Okay. Katsumuri surffa pois. Mä itse tykkään tosta sinisestä Gastronista, koska sitä ei, se mä en näe sitä koskaan oikeesti. Typerä. Joo, minä olen siis hommannut Bandicamin siis tälle koneelle, vaan sitä varten, että pystyn kuvaamaan Sunshinea ja sitten jos Fraps rupee vittuilemaan, niin sitten Bandicam korvaa sen ikuiseksi ajoiksi. Sörneito ja... ohjataan oikeisiin osoitteisiin. Ryotsuki vaihdetaan sisään ja... Sörneito ampuu tykillä vatsaan Drifblimiä ja one-shottaa. Drifblim on ärsyttävää Button Pass, tämä minimais-setti käyttäjä. Ja... Dragonrassi tulee vastaan. Ja me teemme oikein hyvää damagea, sitten Psychic vielä ja Tropius on maassa. Me hävittiin! Nyt oikein toi hopii toi expressioni tähän hommaan, että ne halaa toisen sille, että apua! Sillä on Dragonite ja Etana ja Gardevoir. Oi hei! Tytä on kadu, se on tosi energinen lapsi. Hän tykkää leikkiä, mutta se vähän huolestuttaa mua, kun se lähtee aina karkuun. Anna sille tikkari. Se auttaa. Taattu homma. Taas nukkumaan. Kaksi yötä laivalla ja vodkat ja simat on taas takavarikoitu meikäläisen taskusta, joten meidän on lähdettävä matkaan. Tänne puolelle. Täällä on Dörtti! Hei! Ei mulla oo Fionea. Ja jos olis, niin mä en saisi käyttää sitä. Koska se ei ole sallittu eläin. Vai oliko se toisinpäin? Manaffy ja Fione. Mä en tiedä kumpi oli Uberissa. Joku on tällä laatalla. Vammari saada sala häirittä, minä oksena tämmöstä paskaa täältä. Fritz! Mr. Mime. Mime. Safeguard. Minä valmistaudun surfilla. Se olikin bulk. Ja se vaihtaa. Sidehead. Surf. Onneksi en tehnyt tätä iskua nimeltä mutapommi, koska se ei olisi auttanut.
boostit sisään ja hän tekee strengthing fring outti. Tekee kohtalaisen hyvän penaltti ja sieltä strenukka one shottaa yksin. Elikkä boostilla defu nousee ja tämä speedi laskee. Mut Flareon on jo muutenkin aika hidas boksu, niin se ei haittaa. Ja mä en oo uskonut, että minkä takia one shottaa. Mä annan teille aika paljon attackia, et en mä voi enää liikkua. Hyvä, että sä sait edes pallot heitettyä. Jep, sit mä saan nukkua näissä sängyissä. Koska tämä on... No niin, tämä oli Fritzin sänky. Tuolta se löytyy, se flikka, kun se... Sieltä noukitaan, ja tää oli se konehuone, että sinne ei pääse ilman, että haastaa. Se hakee sen nukkuvan karhu sieltä hytistä. Jeff. Horite jomoo! Vastaan Katsumuri. Se varmistaa tuottamaan surfin vastaan. Nyt on pöksyt märät. Sen pitäisi riittää... Joo. Golduck. Laitas sieltä Iiro. Tai virtapiirihän sieltä tulee. Kaikki on nähty kerran paitsi Iiro. Discharge. Tällä ei ollutkaan vielä skarfia. Unohdin laittaa sen. Mutta sille laitetaan skarfi, koska sille on timid nature, eli se boostaa sen speediä. Jos Turdy ei auta tässä kenessä, tässä pelissä, niin niin... Magnetpulo on ihan hyvä ja muut sisoittaa. Arska, minä olen ostanut sinulle taas jakopainetta tuonne marjoja, että mennäpä ostamaan hakemaan ne sieltä, ne on tosi hyödyllisiä. Mutta minä syön ne, äiti, minä tiedän ne. Minä syön ne. Minä syön ne kaikki. Joo, mä etsin sun kaveris, joka nukkuu kaiket päivät. Mitäs teillä ihmiset on kesäloma lähtenyt käyntiin ainakin? Minun osaltani se on ollut sitä, että minulla ei ole taaskaan töitä, mutta sitten ensi kesänä minä aion sitten pakolla hankkia töitä vailla aikaisin, koska tänä vuonna olin muuttanut ja en ollut vielä ottanut huomioon sitä, että kuinka nopeasti ihmiset täällä paikassa, missä minä asun, siis Naantali, elikkä miten ihmiset sieltä, että miten ne sitten hakee kesätöitä, mihin kuukauden aikaan, sitten mä myöhästyin kuukaudella, sit mä, että ei vittu, nyt ei tuu taaskaan hommia. Ja missä se äijä hytti muuten oli? Se oli vissiin täällä. Ei ollut, se oli toi vasen. Eiku oikea. Se oli haikkeri. Toi helvetti. Oletko sinä yksinä tapella? Apua! Apua! Sailori Markku, Nolandi tulee... Nyt todellakin apua, koska täältä tulee... Abomasnov. Boosti! Flare Blitz! Ei sitten. Nelinkertaista superia. Sitten aika paljon tulee sitten penalttia meikäläisellä. Ainakin noin veikkaa, että 50 HP lähtee pois. 56 lähti pois. Lähellä oli matikka. Matikka oli muuten tämän vuoden lukion jälkeen aika hyvässä mallissa. Laitas Iiro nyt kentälle, koska Iiro ei ole päässyt kuvaan. Nyt Iiro pääsee kuvaan. Sucker Punch. Se tekee paljon damagea. Se ei ihan riitä tähän suoritukseen. Haili sattuu meikäläiseen. Sattuu Sudowoodoonkin ja Sudowoodolla on edelleen tuo Sucker Punch. Toivottavasti se krittaa. Onneksi ei, ja Gigadrain viimeistelee.
Ja Noland häviää. Sinä olet kuule poika semmoista tavaraa, että sinua on aika vaikea käsitellä. Minua ei kukaan voitakaan tässä pelissä. Tai ainakin toivon niin. Ovesta sisään. Täältä tulee herra ja sanoo, että tytär on poissa ja hätätila on nyt käynnissä, kun äijä on. Äijä ei jaksa etsiä ja meidän pitää etsiä. Onneksi tämä haukutus. Kesällä tuttuu heräämään aina niin myöhään, mutta minä tällä kertaa heräsin aika aikaisin. Mitä? Mitä? Nukuiks mä? Näytäis vähän kunnioitusta. Siis laivaston mies joutuu tekemään aina saatanasti hommia ja eikö se edes päiväunia ottaa? Kostaks mun häiritsemisestä tulee haaste? Anteeksi huutaminen. Matchup. Kyllä nyt on. Sir Neito kentälle. Crosschopin. Ja minä teen superia. Ja se one-shottaa matchampin. Meillä on hyvät levelit, meillä on kaikki level 60. Niin se ei ole niin huono eikä niin. Se on suoraan sanottuna paskaa yhtään. Sitten laitetaan virtapiiri. Se on Kingdra. Täs lokoon. Joo, tähdätään. Okei, nyt se hydropump. Mä todella toivon, että se ei tee paljon. Zap Cannon. Sieltä tulee automaattinen paralyysi ja se on stäppiä ja special attack boosti, varma kuolema. Ei selviä, Zap Cannon. Mulla on tää Zap Cannon lock-on setti tällä nyt. Mutta kun sit se on Scarfi toi on pelissä, niin sit se ei oo enää niin hyödyllinen. Älä kerro kapteenille, en kerro tietenkään, koska olisin kertonut, jos olisit tappanut jonkun tiimiläisistäni. Älä kerro taas vähän nukustelemaan ja sit haetaan se meidän etsi, se mitä me etsimme, eli tuon likan tuolta konehuoneesta. Miten noi sailorit ei voi huomata sitä? Mut antaa sen lapsen mennä, sit se ei anneta mulle niinku. No tietenkin jos se tyyppi halusi jotenkin, että mä haen sen kaverin sieltä, kun se on nyt nukunut ja kaikkeet. Ymmärrettävää. Nyt minä menen tästä läpi. Kiitos. Täällä konehuoneessa on piknikkeri. Sillä on tylsää. Sitten tuli tänne konehuoneessa katsoa, että miten täällä blubberit pyörii, debraa. Meillä on täällä tämmönen kalavaji, joka nimi on Meri, kun merien kuningas, joka on sitten kuninkaana oikein tyttökin. Mä tässä toinen mutapommi. Olispa ollut Water Absorb tai Storm Drain. Waterfall, älä flinchaa. Äläkä krittaa. Minä krittasin. Älä krittaa, kun minä vaan krittaan. Level 61, Katasumuri. Mä en tiedä, miten, mistä toi Katasumurin nimi tulee, mutta Oskis sen nimen antoi. Ei mitään. Kakkoslotissa Iiro ja viimeisessä lotissa on Katatsumori, koska Katatsumorissa on vähän huono happia. Kato täällä, Carnivore. Mitäs Carnivore sanoo? Älä nyt tipu sinne koneesta, muuten minun rakas neitoni kuolee. Se on mies. Tule nyt kapteen Kapu leikkimään. Mitä? Aiotko sinä leikkiä kanssa? Nyt pelataan piilosta. Sulje silmäsi. Sä oot
tiedä lapsi se, että täällä SSNllä on kuule aika vaikea homma olla niinku kapteenina ja se ei oo ihan maailman helpointa hommaa. Mä ymmärrän kyllä, että se ei oo helppoa, koska en itse ole mikään laiva-ekspertti tai mitään. Mutta niin, täällähän se biossa on. Minun Sir Neitoni aisti sinut. Sinä löysit minut, nyt pistit papan luokse. Mä tuun kans. Täällä mä olen ja tää jätkä anto. Sinä leikit lapseni kanssa tästä Metal Coat. Ihan kun mä tarttisin sitä mihinkään, kun mä en pysty voittamaan tässä pelissä. Me olemme saapuneet nyt kantoon. Vermilion Cityin. Tervetuloa, Arskasakki Vermilioni. Tervetuloa kantoon. Tästä lähtee Arsakert Goldin uusi seikkailu. Ja vissiin kronologisessa järjestyksessähän nämä salit mennään, joten sitä me myöskin noudatamme. Ja tuolla on suikune. Mitä tulee EU sinä? Kuinka kaunis se on? Juoksee sinä vetten päällä ja... Sori vihaara! Minä menen Arskaa! Okei. Siinä on... Joo, kantoko salijohtaja ei ole helppo voittaa, tiedän sen, koska... Sinun iso Snorlaksi! Tervetuloa kantoon. Joo, mä tiedän, meidän pitää lähteä Pewter Cityin, ja me teemme sen seuraavassa jaksossa, elikkä kiitos kaikille Arskasakin kansalaisille tästä episodista, muistakaahan tykätä tästä videosta, sillä Sacred Code on palannut, Sacred Code lähtee nyt siihen vaiheeseen, että sekin vedetään läpi, ja koitan sen kesään, viimeistään kesäloman loppuun mennessä vetää pois alta, elikkä nyt lähdetään, jos tuhotaan kantoaluetta eteenpäin. Ensi jaksossa lähdetään Pewter Cityin, ja siitä ehkä salillekin. Mutta sen määrittää vain itse aika, että kuinka nopeasti sinne päästään. Me näemme ensi jaksossa, jossa lähdemme siis Pewter Cityin. Se on minun kannalta morjens. Eikös tänne pitänyt rakentaa jonkin näköinen juttu, mutta täällä näkyy vaan roksalaskiviä ja pelkkiä isompia kiviä. Ja täällä on vanha pappa, täällä on makuhita. Mitä tässä lukee? Minä en osaa lukea, sillä on ollut hiukan kännissä, kun olen ja väsynyt, kun olen nukkunut tuolla laivalla.